saunahattu sunnuntaissa ja koko muotokaartio. Eli tässä nyt näkyy sitten näitä, tuolla on toi ensimmäinen vihta vetreä, sitten on saunalemmikki, löylynenki lämpönen, tuo velho, isokummun saunaa, kielo on myös kartiomallinen, sitten tuo ylhäällä takana on rantasaunan saunatontut ja ne on sitten korkeita, että niiden kanssa on tosiaan sitten se huomioitava se korkeus siellä ylälauteista kattoon. Ja sitten myös kartioista on tää hoi hai muotoiset. Ja on niitä varmaan muitakin sitten kartiosta muotoisia. Nyt ei tässä tuu heti, kun näe mitä tässä nyt on. Niin kuin saunatonttu on myös samalla jutulla tehty tai periaatteella. Tämmösiä tähän muotoiliin. Moikka!